Ala mua komentele. Haluatko sankaripoke nähdä, mitä mulla on täällä? Vaan veksepuhelin. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Haluut sä turpaas? Voi. Tuliko pipi? Ja nyt turpa kiinni. Anteeksi rouva. Säkä tää oot hakannut tähän? Se puukotti mua! Eikö sen pulssi kuitenkin? Haittaa tänne. Ois parempi soittaa ampua. No hän nyt vaan sen on! Varovasti. Ei tiedä, onko sillä niska- tai selkävammoja. No sori. No saatko sä sen tajuihin vai et? Dani tietää, mitä se tekee. No mikä ihme asiantuntija tää jätkä nyt yhtäkkiä? Se on koulutukseltaan lääkäri. Hetkinen. Eikö tää ole tää sama tyyppi, jonka se heitti teille ulos? Ei. Tuliko se kostaa sun?